Mä näytän teille, kuinka tämmöisestä pyörä... Kiinni. Et sä taida olla ihan unessa vielä. En mä mitään nukkunut. Paskaa. Ajattelin, että sua kiinnostaa varmaan tietää, että mä en hetkeäkään harkinnut mustaherukkamehua. Ihaha. Julkisuus ei kuulu Persuksiin. Minä tiedän rajani. On sit ihan naurettava se hölmöjen linssiluteiden tepastelu astiaan. Sinä turpa kiinni nyt! Seksi, Seppo. Siis mulla ei oo aikomustakaan hyppiä enää kuussa. Vai? No en mä sitä tarkoittanut. Et niin, tietysti. Sun silmissässä mä oon naurettava. Ukko. Suorastaan säälittävä, kun mä pyrin kylpyammeeseen. Eikö vaan? Sitä paitsi vaarallisen paljon iloa. Mitä helkkaria? No miksi mä ylipäätään olisin auttanut sua tässä hankkeessa, Jonka sinä omistat. Mistä minä sen tiedän? Ehkä sä halusit vaan nöyryyttää mun Sepon luona. Sehän on laiton. No nyt menee kuule. Alaikäiselle. Kun mene sinä siitä. Junan eteen. Just sopivaa aikaa. Terve. Mahtuisiko sinne lauteille? Enpä oo tullut ajatelleeksi. Hyvä on. Kyllä tänne mahtuu. No niinpä niin. Ukin röllityttö. Sä ootkin fiksu tyttö. Jaa. Täällähän sä piileskelet. Eiku hitto. Mun ei tarvitse kuunnella tollasta. No, sanotaanko nyt näin, että hienolta näyttää. Ai huomenta. Ai sä oot sinä. Mutta älä sä kuitenkaan rupee noihin hommiin. Ja nyt ulos täältä. Ja sä lähdet. Lähde sä vaan. Sillä siisti. Sinne meni. Seppo. Hollywoodista. Teneriffalle. Kotiin.